No terve. Ja öitä. Se on sumppi tässä pelata, vaan Metal Gearia. Hard modella mennään. Tää on aika yksinkertainen tehtävä tää. Niin ja muuten sanoin heti alkuun, että kello on 1.18 yöllä, niin viitti hirveästi huudella tässä, mutta mennään tälleen vähän niin kuin hiljaisuudessa ja nautitaan tästä pelistä. Class field in the Lego Ghost August Castle. USA Naval Boss, you need to make contact with the undercover agent posing as a soldier at the base. He'll pass you a cassette tape containing classified information. Start by taking a look at the agent's VI on your iDroid. Once you've spotted him among the Marines, make contact and get that cassette tape. Thing is, he's not one of us, so don't let your guard down around him. One other thing, boss. I've been told you can also use the watchtower on the west side of the base to contact the target. Just climb up there and turn the searchlight on. Once he sees that, he'll come to you. Once you've identified him, approach him and grab him. That's the contact sign. When you get out of that truck is up to you. Just be sure to take a good look around first. This job, it came through a cutout, but I have a feeling the client is the Joint Chiefs of Staff. After all, the chairman has a lot of faith in you. In other words, contacting has been ordered by the military officers. Tähän mennessä ollut helpoin tehtävä. Mutta kun tää on harjoilla, niin joutuu vähän menemään hissukseen. Somebody wants themselves a place where they can interrogate POWs as they please, without being held to the Geneva Convention. A black site. Vietnam is dragging on. The tide has turned against the US, and military is exhausted. The CIA's in the same boat, only they've taken advantage of the situation by trying to build this convenient little safe house on the Cuban coast. But a plan of this insanity would never get rubber stamped by the JCS. An official proposal has been submitted. But it only makes mention of expanding the refugee camps. Something is going on in Cuba's little America, far away from the eyes of Washington. And the truth behind it all should be on that cassette tape. Tällä te teette, niin todennäköisesti pääsette tänne helposti. Approach him and grab him. That's the contact sign. Just make sure you wait until there aren't any other soldiers around. Sieltähän se tulee se ukkeli. Noin. Sitten tänne. Ja toi ukkeli, mikä on tossa. Sitä kannattaa varoa, koska se todennäköisesti näkee sut tonne ylös. Sitä kannattaa pitää silmällä. Ja sitten täällä on yksi toinenkin, mikä näkee. Take a look at the target's face on your iDroid so you'll know him when you see him. Open the menu tab, then select Mission Info. Sitten tässä on tää kamera. Meillä ei ole nyt oikein kunnon pyssyä. Tää onnistuu välillä. Ja välillä ei. Kokeillaan nyt onnistuu.
the agent hide it? That's probably the tape we're after. Make sure it comes back with you, boss. Sitten tänne alas. Sitten tänne. Näin. Ja sitten odotellaan tässä muutama minuutti. Oikeesti se on normaalilla, kun mä kokeilin, niin olisi pitänyt ampua, kato se kamera. Kamera siitä, mutta tuon mä hokasin, että sen voi saada noinkin. Nyt sitten odotellaan. Että meidän kyyti lähtee. Kaikki yhden ja yhden kaikkien puolesta. Päästä tämän tehtävän hyvin helposti läpi. Muistakaa vaan sitä kameraa ja pari tyyppiä tuolla. Se jäi nukkumaan sinne syystyyn. American. Yes, sir. Hälytyksiä, ei tappoja. Näin sen pääsee tämän tehtävän. Jep. Continue out of the mission area to complete the mission. Mission complete. Mitä vittua tää tekee? Ajan nyt. Sillä oli kengurupensaa varmaan. Retrieval complete. I don't think that could have gone any better. That's why you're the man in charge. S-rank. Noin. Sumppi kiittää kuittaa. Se on moro. Nähdään seuraavan videon parissa.